Joo, eli nyt kello on kohta 9:15. Kävin tuossa pojan viemässä eskariin ja sit kävin asunnolla mutkan ja sit kävin kaupassa hakemaan hunajaa, että sais tän yskän joskus pois. Ja nyt olisi tarkoitus ruveta sitten etteistä laittaa järjestykseen ja kahvit juua ja sitten en tiedä mitä sen jälkeen teen. Ja aamu muutenkin lähti hyvin käyntiin, kun kumpikin nukuttiin. Poika ja minä 8 asti kerrankin nukuttiin tosi hyvin, että aika ylpeä olo taas. Sitten ajattelin, että mä katon tässä vielä telkkarista Kauniit ja rohkeat ja Emmerdalen, kun eilen ja Emmerdale näkemättä, että mulla on tässä niin 1:15 asti aikaa. Sitten pitää lähteä poika hakemaan eskarista. Ahdistus eilen sitä vastaan taistelin, niin kyllä se nyt on jo aika hyvin taas hallussa ja toivon vaan elämälle rauhaa, että jospa mä ylimääräiset ihmisetkin nyt sit jättää rauhaa eikä tuu tähän kotiin eikä edes pihaa, että todella toivon niin. Ja mä oon tehnyt vasta aika isoja valintoja. Kaikki niin se ei todellakaan pitänyt, mutta yksi hyvä asia on tapahtunut. Mä saan jälleen nähdä sitä mun nuorimmaista kummityttöä. Mä oon aivan innoissani siitä. Ja nyt mä menen keskiviikkona moikkaa sitä ja sit rupeen ottaa sitä aina joka paikkaan mukaan, kun Kajaanissa on. Että päiviä vietän sen kanssa, kun se on maailman paras pikkutyttö. Ja että kyllä se jotain hyvääkin poikina mun valinnat, mutta enemmän se poikista pahaa, mutta ei mietitä niitä. Mietitään vaan näitä hyviä asioita ja on tosi ylpeä siitä, että mä saan taas nähdä sitä, koska se on mulle todella rakas ja tärkeä. Sitten mitähän muuta. Tiskit tässä odottaa tiskaa ja pyykkikori odottaa pyykkien pesijää. Sitten olisi toi eteisen järjesteleminen kunnolla, kun se on ihan täynnä kaikkea krääsää ja ihan sekaisin. Mukavempi olisi, kun se olisi siististi järjestyksessä ja minä aion sen tänään kyllä tehdä, että ärsyttää se niin paljon, vaikkei tavallaan oma asunto olekaan, mutta kai mä silti täällä saan järjestellä, että on kumminkin tulevaisuudessa myös meidän koti, niin olisi ihan kiva saada se järjestykseen ja siinäpä se tämän päivän menneekin, että ulkohommia en edelleenkään lähde tekemään ja toki sillä satoi tuossa vähän aikaa sitten luntakin, että ei silleen tavallaan harmita yhtään, vaikka ei pystykään tekemään. Nyt ajattelin, että keitän kahvit. Ja sitten olisi koirien ja kissan madotus eessä, mutta kissan madotus, sitten täytyy hakea ruisku. Sitä ei mulla tavalla saa madotettua. Koirat nyt saa madotettua helpommin, niin sekin olisi tänään eessä tehtävänä. Ja sitten mä oon hirveästi miettinyt sitä, että miten yksi ihminen saa näin pahan ja ison ahdistuksen ja pahan olon ihmiselle aikaan ja sanoo eriä, mitä se niinku tekee. Se tuo semmoisen lisäahdistuksen tavallaan mulle, mutta ei se mitään. Tää päivä vejetään näin siivotessa ja järjestellessä ja huomisesta en tiedä, mutta tää päivä menee näin. Ja tytär halusi, että mä tekisin semmoisen My Day-päivävideon, mutta mä eilen sen tein, mutta mä en voinut sitä ladata YouTubeen, se oli liian pitkä, että kokeillaan nyt sitten tämmöistä lyhyempää videon pätkää pitkästä aikaa. Toki aion sen My Dayn saada laitettua, että pitää varmaan jotenkin muokata mun tiliä, että sen sitten saisi tänne YouTubeen laitettua. Ja ei sille Kerttu siellä pessee itteensä ja tuli tuossa äsken syömään, niin nyt on sitten vatsa täynnä hyvä peste itteensä. Ja sitten ootan, että mies tulee kotiin
joskus 4 aikaa pääsee. En tiedä, tehdäänkö sitten yhdessä jotain ja hyvä työunet takana, niin on ihan eri virkeä olo. Ja tyttärelle, jos rupesi tuossa viestiä laittaa ja mummolle soittaa, että mille päivälle minä se ovienpesu on suunnitellut ja tämmöistä. Mutta ei tässä päivästä niinku tule mitään ihmeellistä, että ihan tämmöistä perussettiä.